No minkälainen kokemus oli juosta tää Runfesti? Tää oli tosi hauskaa. Siis mä olen, en ole muista, koska olisin juossut niin kuin 4 kilometriä yhteen putkeen, mutta naiset sai mut innostettu mukaan ja mä juoksin se koko matkan. Ihan loistavaa. Tuossa ensimmäisen 50 metriä poltettiin karstat ja sitten se oli yhtä lentoa vaan. Nämä muut juoksi 2 ja hän käveli jostain syystä. No minkälainen kokemus tää oli nyt? Ihan hyvää. Siellä oli hyviä kirittäjiä. Selvisin. Se on pääasia kuitenkin tässä näin. Ja kyllä näin jaksa odottaa mua kaverit. Mikä siinä on sitten hätänä? Eikö se ole ideakin tästä porukalla mennään? Ehdottomasti. Ekaksi päätettiin juosta koko joukkueena 1 kierros, mutta sitten meni niin hyvin, niin sitten me lähdettiinkin toiselle kierrokselle. Eli juostiin niin kuin meidän koko 5 hengen joukkue 2 kertaa. Hyvä oli fiilis, hyvin meni. Hyvä tiimi. Ihan hyvä. Mä löysin ihan kivat juoksukaverit, kenen kanssa sitten taittu matka aika mukavasti. Ja sitten loppukirillä meni niiden ohi, mutta tukka meinas lähteä päästä kyllä kesken henkiin. Se tuli ensimmäistä kertaa juostu näin pitkä matka. Että tähän asti 2 kilsaa on pisin, niin 4,2 kilsaa. Ihan onneksi olkoon. Kiitos. Kumpi on niinku tärkeämpää, se run vai se fest? Ehdottomasti se run ja sitten se festa.